rupes satamaan vettä. Kamera on päässä nyt. Nyt mulla on kamera tulla. Joku ehdottikin, niin minä teen tuohon ohtalampu. Kun pidikkeeseen, siihen teen. Siihen vaan GoPron tuo. Semmonen pidike kiinni ja nyt se on niinku mulla ihan tuossa ohtotasolla kiinni tämä, että ei oo mitään kypärätä piässä. Joo, siinä alussa oli tänne videon alussa niin pikku traileria tulevasta kalavideosta. Siitä tullaan sitten pitempi, sanotaan ehkä saattaa joku 15 minuuttia, siihen tullaan nyt kahdelta reisulta. Eilinen on sinne ja sitten tämän päivän tullaan siihen vielä. Illan reisu sitten ja kyllä minä uskon, että sitä tullaan semmonen 10-15 minuutin väli. Eilen tuli ihan hyvin materiaalia ja eilen vaan kävi niin, että GoPro jumahti. Se jotain ylikuu, minä en tiedä. Se on aina hirmu lämmin se kamera, silloin kun se tekee sen jumimisen. Ei pysty tekemään mitään, jummi ihan niinku. Ja tässä kun on sisään rakennettu akku, minun tietääkseni ei sua akkua. Se on sisään rakennettu, niin et sua pitäis tuo akkua välillä pois, vaan sun pitää oottaa sitä niin kauan, että akku loppuu. Kun et pysty tuon taivallista enää tekemään. Niin mutta ei siinä mitään. Mutta jos vielä tekee kerran tuon tempun, niin se on yhden kahdesti nyt tehnyt, niin sitten minä kävelen tuonne Giganttiin ja sanon, että antakkee uusi kamera. Ei siitä tule mitään, jos se jatkuva vituutta, jos se just tulee kalareisulla, niin just oot materiaalia sillä kerret, niin ruppee kamerat jumimaan. Mutta aina on pokkari mukana, niin kuin eilen, niin sitä siltä varalta, jos tullut joku ongelmatilanne, niin no eilähän sitä tuli sitten tuosta toista kuvakulmasta, että periaatteessa voi pokkari, niin aina ottaa mukka, niin välillä kuvata siitä kuvakulmasta, kun kaveri on mukana, kalakaveri, niin se voi kuvata ja näin. Mutta ei siinä mitään. Nurmikkoa rupesin tuossa leikkoamaan, niin vettä vähän ripsatti kuudon tuossa. Tätä saa viikon välillä, tätä saa hangata näköjään. Trimmeri pitää tuolta mökiltä hakkeen, niin minä saan sitten nuo puskien ympärykset ja siistittyä vähän tuolta ja näin ikäästi. Tai sinne mitään. Kolmatta kalavideopätkeä ootellessa. Se voi mahdollisesti illalla tulla jo. Riippuu miltä, kun tulen kalasta. Suota se linjalle. Mutta ei sinne mitään, tämän kummasempia kuulumisia, että palauttaa. Seuraavassa videossa asia ja todennäköisesti se on se kalavideo sitten. Ja näin. Mutta se on hei hei täältä.